Turha koittaa, ässät voittaa. Slogan on tullut viime aikoina tutuksi, kun patapaidat ovat raapineet huimat 14 voittoa putkeen. Siinä missä ässät on löytänyt kevään kiiman, on Kärpät valunut alas kovaa vauhtia. 6 tappiota putkeen ja oululaiset saattavat joutua lähtemään haalarihommiin villikorttikierrokselta. Löytyykö pohjoisen pikkuperoista juonikkuutta kuuman Antti Raanan ohittamiseen? Ässävahti on päästänyt enemmän kuin 2 maalia edellisen kerran 29. tammikuuta. Kärpät saa Porin lauantai-iltaan hyvän startin, kun Miikka Salomäki syöttää. Juha-Pekka Haataja puikkaa ässäpelaajien välistä maalille ja runnoo kiekon Antti Raanan selän taakse. Kellot stoppaavat aikaan 4.51, kun piste- ja maalipörssin kärkipaikkaa miehittävä Haataja nostaa sesongin maalisaldonsa 28. Pisteitä kasassa nyt 58. Salomäen lisäksi syöttöpisteen kuittaa Ivan Hummel. Karri Kivi ei tätä katso hyvällä. Ässät ottaa heti tähän väliin aika lisän. Ässien vastaus saadaan kellojen näyttäessä aikaa 16.48. Ville Uusitalo heittää komean pitkän avauksen. Eero Elo pääsee askeleen kärppäpuolustuksen edelle ja rannelaukaus on tarkka ja täydellinen. Johan Baglund kärppämaalilla on täysin vailla mahdollisuuksia. Lukosta kesken kauden Poriin treidattu Elo iskee näin kauden 10. maalinsa 9. patapaidassa. Lukkoa vastaan syntyneen hattutempun jälkeen Elo on pelannut 4 ottelua ilman maalia, mutta nyt putki katkeaa ja näistä numeroista ensimmäiselle erätauolle. Toinen erä ei maala ja yleisölle Isomäellä tarjoa. Ei edes kovin maagisia paikkoja ole tarjolla. Ässien paras paikka avautuu, kun Tapio Sammalkangas laukoo viivalta. Joel Armia irtokiekkoon, mutta Johan Baglund venyy kilpikädellä todella upeaan pelastukseen. Ehdottomasti tähän mennessä ottelun komein torjunta. Toinen erä on Porissa maaliton. Ässät on saada kolmannen erän alkumetreille lahjan, kun Ilkka Mikkola jättää pakkiparilleen Atte Ohtamaalle, joka kompuroi. Sami Mutanen nappaa kiekon, mutta Johan Baglund pelastaa Mikkola Ohtamaa kaksikon nöyryytykseltä ja porilaisyleisön totaaliselta pilkalta. 1-1 numeroista jatketaan eteenpäin. 60 minuuttia ei tuo ratkaisua joukkueiden kauden 5. keskinäisessä kohtaamisessa. Johan Baglundille varsinaisella peliajalla 30 torjuntaa kärppämaalilla. Antti Raanta toisessa päässä selviää 21. 1-1 numeroista ratkaisua haetaan jatkoajalta. Kärpät pääsee jauhomaan ekstra 5-minuuttisella 4-3 vastaan ja siinä on tämän illan ratkaisu. Juha-Pekka Haataja pommittaa ja irtokarat iskee sisään Miikka Salomäki. 20-vuotissynttäreiden kunniaksi Salomäelle voittomaali lahjaksi ja tänään tehot 1+1. Haatajan lisäksi Oskar Eglundille syöttöpiste. Aikaan 61-20 päättyy Ässien 14 ottelun voittoputki. Piste toki tästäkin tänään plakkariin. Kärpille helpottava voitto. Tähän katkeaa 6 tappion korpivaellus.